Nyt mä autan teitä mailavalinnassa. Mailoja löytyy nykyään todella paljon ja ihan varmaan löydät itsellesi sopivan mailan. Harrastajan mailan hyviä ominaisuuksia on se, että varsi on löysä ja osumakohta kehässä on aika iso. Se on tärkeä muistaa. Löysästä varresta sä saat apua lyönneissä, saat helpommin lyönnin lentämään takaraille asti, kun ei ole liian jäykkä maila. Sitten kun mennään vähän eteenpäin, oot pelannut jo hetken, niin seuraavaksi kannattaa ottaa maila, jossa on medium jäykkyys. Se on vähän jäykempi taas kuin toi löysä maila. Ja näin ollen saat vähän enemmän puhtia lyönteihisi semmosesta mailasta. Sitten löytyy vielä ihan huippumailoja, jotka on teknillisesti jo paljon parempia. Ja suurin ero niissä kuitenkin on se, että varren jäykkyys, ne on todella jäykkiä. Sulla täytyy olla oikein hyvä tekniikka, jotta sä saat kaiken irti tämmöisestä kilpamailasta. Ja osumakohta pitää olla myös keskellä. Sen lisäksi näissä on uusia teknologioita, on nanoteknologiaa ja muuta. Mutta kun meet urheilukauppaan tai urheiluhalliin, niin he tietävät ihan varmasti neuvoa sua oikean mailan valinnassa.